pitää tsekoilla, että sen kameras. Otatko se ration? Ota kato, Norjasta päin. Saapu herra päävalmentaja. No niin. Eihän tänne mitään mahdollista. Millä mielin pojat Lappeenrantaan kuin Tampereella? Ihan hyvillä mielin. Kiva. Tuleeko voitto tänään? Totta kai. Joo. Vaihdat sitä neetä? Vaihdat sitä neetä? Joo, mä en kuulokkeen kuuluu kannan. Mä haluan kuulla mitä te. No minkä takia ne sitten pidät niitä tuossa päästä? Näyttää todella typerää. No niin, eikö mä häämäsi? Merta nää tulee siellä kuvaamassa. Ei, tää on hashtag iholla. Iholla? Oo. Mä kuvaan tänään Karpin peli. Tuleeks tästä nyt mitään tässä? Myös kiiskin on. Toi sama, toi sama kuvaus on kuvattu jo kertaalle, jos mä tarvit kuvaa toista alusta. Mitä juippi? Ei mitään. Kuritta kummempaa. Saispa p***nä. Näinhän se on. Matka voi alkaa. Joku on mennyt tässä. Mitä? Joo. Tässä on esimerkiksi. Juppi mällillä. Tulee ihan ammava. Ota vaan sellainen omat. Joo. Alkaa verkosta. Kuva. Mitä sä just jopa otit? Pelipäivän pulle. Paljon tulos veikkaas tän päivän peli? 2-7. Hoitaaks huolta hommat tänään? Hoistaa ja Hynynen tekee voittomaali. Tukkana syöttää. Kuka syöttää? Tuukka Penttilä. Joo. Vastassa Hiki Hokkeu. Millä mietteellä? No, hyvin miettii. Viimeksi voitettiin Hiki Hokkeen Hollolassa ja lähdetään pelaamaan sitten Tampereelle niitä vastaan. On pieni myöhäisillä lepakkopeli ja huomenna vastassa Valkeakoskella. Miten tuplaviikonloppu sopii sinua rakeesi? No ihan hyvä, päästään pelaamaan. Toivotaan, että voittokulku jatkuu. Mikäs tässä pelaillessa? Mukavaa. Käsi rikkiä, sen voi mitään muuta pitää kuin kameraa kädessä. Niin apuvuotajaa! Käytä, että kamera tuossa. Voimalaituri, eikö sentteri? Monta tänään? Pari. Sarjan paras raitin puolen puolustaja. Paakas se hynnössä mennessä. Koskinen, monta blokkia tänään? Muutaman ehkä hyvällä tuuri. Asiat hei, pääasiat niin tätä porukkaa vastaan, miten me pystytään molemmissa päissä ne hommat niin klaaraamaan tosi hyvin. Ja tästä hei, kun puhutaan niiden päännöstä, eli meidän hyökkäjät, että hei, niin nyt meidän pitää olla aktiivisia koko aika hyökkäyspäissä. Eli kiekollisia kaveria, sinne pitää lyödä saman tien se paine kiinni. Niiden pakit ei ole mitään niin kuin häppöisiä äijää. Siinä suhteessa, kun lyödään paine, niin saman tien ne panee sen kiekon liikenteeseen sieltä. Ja ne syötöt niin viimekin pelissä on tosi huonoja siellä.
ja pistää pakki syöttöjä ja ne tulee jalkoihin mikä tahansa. Niin silloin kun tulee se syöttö, niin silloin pitää saman tien olla taas se toinen kaveri myös paine sinne ja sekin. Hyvä viimeinen erä hei. Eli tästä voidaan lähteä huomenna liikenteeseen sitten, niin unohdetaan nuo kaksi ekaa erää. Eli tää on hyvä temppi viimeiseen erään. Tuskien taivalta, mut tärkeät pisteet rakeet. Mutta on yöpäistä siinä on. Eli huomenna taas, matka ja motoret. Jätteen matka. Come on, jää. Mistä ruupaa? Ai kolmanteen sit tempasti on ihan kiva tulla ja pelaa kiekkoon, niin päätettiin voitto nappaa himaa siitä. Kerro vähän kolmannes eräs, nähtiin tän kauden Rautaliiga ylivoimaisesti kovin taklaa säijän toimesta, niin mitä mietit silloin kun lähdit hakemaan vastapalloa, niin yleisökin kohahti täällä. No valmentajat puhui tossa, että mä en kerennyt alta vaan pois, mut kyllä se oli sellainen ihan hakemalla haettu, että vähän sellainen Niklas Kruumali highlight, jos katsotte YouTubesta, me löytyy aika samaa tasoa, ei ihan yltä kuitenkaan meikälle, mutta kuitenkin hyvä taklaus. Kiitos. Vähän tuhlaili tänne. Tuliko hyvä? Siinä on fyysinen puoli. Mä soin joukkueen kapteenista tänään 3 isoa lämpöä kyllyy kaikille. Rane, tänään voittomaali. Välillä. Jos kysytään suoraan, ootko joukkueen tärkein pelaaja? En oo. Täs. Rautaliigan kovin lämäri ylivoimaisesti. Jäikö tänään niin sanotusti sireeni kuti piippuun? Tänään oli märkää kyllä ruuti, mistä täytyy saada.